Tässä olisi meillä lähdössä Akun uutuus kelkkavaunu asiakkaalle. Eli kärryhän on 4,30 pitkä, 190 leveä ja noin 140 sisäkorkeutta löytyy kuomun alta. Kärry on 1400 kilon kokonaismassalla oleva kärry, eli sinne jää alle 1000 kiloa sitten kantavuutta. Hyvin riittää 2 kelkalle. Kippiruuvi löytyy siitä vakiona myöskin. Mustat peltivanteet 15-tuumaisilla kitkarenkailla. Kärryssä on peruutusvalot. Täällä löytyy molemmin puoli vakiovarusteena. Kuomusta löytyy tuolta sisävaloa myöskin. Ja kärry on täysin LED-valoilla. Eli uudet multiled-valot löytyy täältä asennettuna. Ja ramppi näkee, että on tehty kunnon järeästä tavarasta, että kestää kyllä varmasti ajaa, niin kelkat, koneet tosta päältä ja lastauskulmahan on erittäin loiva, niin kuin näkyy videosta. Ja kärryssä on lehtijousiakseli, täällä näkyy 5-lehtiset pakat löytyy molemmin puoli ja iskunvaimentajat on myös asennettuna iskun suuntaisesti, ettei ole tonne keskelle päin, joka toimii lähinnä viipunakärryissä. Eli tästä näin tarjousta vaan pyytelee, niin laitetaan viimeisen päälle uusinta uutta kelkkakärryä tulee.